졌다. 나 이거 판사. 2 metriä ulkona vaunu. No niin, lensi. Tuuplat. Nice. Otetaan me nuutti. Nuutti otetaan Emeli. Täällä on vielä yksi. Ei vittu, mihin tuo tii? Vittu mä peruutin sen. Aa niin. Monta. Kaksi tulee tai kaksi tulee tai
mä tarvii ERP-tuokaset vittu jotain tänne. Mä vaan kerran itelle tämmösen, mutta tossa... Ei. Tulosta. Hei vittu, se makaa maassa kaikkea yhdessä. Joo, mä saan varmaan pidetty tää ite tää vielä. Joo, ala. Tykkiä ampuu niinku kaiken kaikki. Tuolla vähän jumisikin tässä. On vähän pistimistä tuon V-raketin seuraavaksi. Sillä jatkuu, sillä jatkuu. Mä sain. Mitä vittua tapahtuu?